Hetkinen. Nyt tuli tietoa. Joo. Eli kuulema. Nyt koneet on saatu toimimaan. Ja vieressä se on räppäri, niinkö? Joo, räppäri. Ja joo. Nyt sitten voidaan aloittaa. No se nyt varmaan ei alkanut alusta, mutta se haittaako se? Seuraa mua. Vihaajat vihaa. Poliisi! Poliisi! Miksi tää lopetti? Miksi tää ei lopetti? Sama. Kaikki häipyy nyt. Hei, kaikki estän teitä lähtemästä. Olen poliisi. Muuten joudutte vankilaan. Minä pidätän sinut nyt. Oota! Saanhan mä kiekon. Joo, saat. Hei, poliisi ei voi pidättää. Noin niin vaan. jo. Koska ei kaikki... No. Musiikki alkaa! Jou. Okei, en pidätä. No niin, jatketaan nyt vaan. Kaikki saa pidättää niin paljon kuin haluu. Sehän oli tarkoitus. Tässä on joku eri biisi. Joo, vaihtakaa vaan biisiä. Onpas eriskummallisen outoa. Niinpä, mekkointia. En tajua, miten te voitte vihata tätä. Taas sä oot miten tyylisen laulun. Ai mitä? Taas hän otti tän tyylisen laulun. Minä tykkään tästä. Haluaisin iksen. Se sopii tähän hyvin. Joo, tää sopii tähän hyvin. Hyvä! Oh yeah, oh yeah. Hyvä! Low, ivi. Oh. Okay. Häivy. Yeah, mä oon sun fani. Anna diari! No niin, kiitti kun... Kiitos kun kävitte täällä ja muuten muistakaa käydä mun studiolla. Siellä myydään mun kotiin mulle semmoista erikoislippujuttua. Selvä. Kaikille faneille. Ja nyt annan puheen neiti Barbarialle.
päivää kaikki. Kuulitte tuota äskeistä laulua, joka oli minun mielestä todella huonoa. Ja se alkaa käydä hermoillani. Nyt sanon, että hänet kruunataan silti nytten seuraavaksi prinsessaksi. Joka siis tulee seuraavaksi. Hän pääsee Mutta miksi hänet kruunataan? laulaja kruunajaisiin ja katsotaan, onko hän parempi kuin nykyinen. Ja nyt Kuka on nykyinen? luovutan se kruunun. Nykyinen, tuletko tänne? Olen täällä nyt taas. Sinä saat nyt kruunun tällä kertaa. Ensi kerralla sinä voit antaa sen hänelle tai pitää sen itselläsi. Oikeastaan kaikki me valitaan se. Pidätkö sitä itselläsi? Tää ei taida pysyä mulla. No sopisiko se mulle? En minä ota sitä enää.